No niin, pesäkarhujen kausi 2014 käynnistelty pikkuhiljaa, kolmatta leiriä itse asiassa mentiin jo tänä viikonloppuna. Ja nyt otetaan tähän haastatteluun meidän yksi vahvistuksista, eli Kylänpään Meri. Ensimmäinen kysymys. Pesäkarhufanit haluaa tietää, kuka on Meri Kylänpää? Mä olen myynämäkeläinen, 28-vuotias nainen. Ja opiskelen sisustussuunnitteluun ja käyn sitä koulua, pitäisi kohta valmistua. No tosiaan, niin kuin sanoin, niin kolmas leiri takana päin. Kerro vähän, mitkä on fiilikset nyt tämän kolmen leirin jälkeen? Hyvät fiilikset on jotenkin niin kuin ihan eri lähtereenä on, mitä nyt niin kuin muutaman viime vuotena. Joukkue on ottanut hyvin mukaan ja haastetta ainakin löytyy, että jotenkin pitää enemmän itsekin keskittyä siihen reenaamiseen, että sitten olisi ensi kesänä parempi kuin koskaan ennen. No sitten tämmöinen perinteinen kysymys, mikä aina esitetään uusille pelaajille. Mikä on ensivaikutelma joukkueesta? Hyvä ensivaikutelma. Nuoriahan ne on, kun mä en ole joukkueen vanhimmat. Mutta siis kyllä mä oon tykännyt olla. Ne on otettu hyvin vastaan. No sitten semmoinen, oot tuolla Turkupesiksessä pelannut myöskin superia viime kesänä esimerkiksi, niin mitkä on nyt suurimmat erot Turkupesiksen ja pesäkarhujen välillä näin niin kuin kolmen leirin kokemuksella? Niin, ainakin niin kuin pelaajat on niin kuin lähtökohtaisesti ainakin paljon paremmassa kunnossa ja niin fysiikka puolelta kaikki tällaista tavallaan niin kuin heti alusta lähdettiin aika kovaa liikkeelle, että Turussa ei ehkä ollut ihan samalla tavalla lähtenäkään sitä puolta sitten ja muutenkin ehkä sitten se lähtötaso nyt kokonaisvaltaisesti on parempi täällä sitten, että ei lähdetä ihan niin perusteista, mitä sitten on ehkä aikaisemmin lähdetty, mikä on niin kuin ihan positiivista. Että päästään niin kuin suoraan asiaan eikä tarvitse lähteä ihan niin kuin niitä ihan perusteita lähteä läpikäymään. No mitäs sitten vielä, meillä tulee kausikortit nyt myyntiin maanantaina tuolla Karhuhallilla ja alennushinnat on tietenkin niin perinteisesti tuohon vuoden loppuun asti, että joululahjaksi saa kausareita ensi kesälle ostaa, niin montako kausikorttia lähtee Mynämäen suuntaan? No katsotaan, kyllä sä varmaan isälle pitää joku kausikortti vielä ainakin. En tiedä, kyllä se ainakin on jengi ollut kyllä kiinnostuneita, että kysellyt, että joo, sä lähdet Poriin ja näin. No niin, hyvä homma, ei muuta kuin suuret markkinoinnit vaan sielläkin suunnalliset käyntiin. Yes.